minunkin puolestani kaikille oikein hyvää keskiviikkoiltapäivää. Mun nimi on Niina Hummelin ja tuun semmoisesta paikasta kuin lasten ja nuorten arkkitehtuurikoulu Arkki. Arkissa annetaan arkkitehtuurin taiteen perusopetusta laajassa oppimäärässä. Ainoa koulu Suomessa tällä hetkellä, joka laajassa oppimäärässä tarjoaa tämmöistä arkkitehtuuriopetusta ympärivuotisesti. Toiminta on kouluajan ulkopuolella, eli harrastustoimintaa lapsille, mutta aika laaja-alaista, nimittäin me luvataan tarjota oppilaille, jos he tulee tuossa 4, 5, 6 vuoden ikäisenä oppilaiksi, niin 1300 tuntia arkkitehtuuriopetusta. Ja tämän päivän teemana oli osallistava koulusuunnittelu, ja ajattelin jaksottaa tämän oman puolituntiseni niin, että kertoisin ensin vähän siitä, että mitä arkkitehti pohdiskelee, kun aiheena on koulusuunnittelu. Sen jälkeen esittelen 2 keissiä, jossa tämmöistä osallistavaa suunnittelua on käytetty, on suunniteltu yhdessä lasten kanssa. Ja sitten viimeiseksi esittelen vielä semmoista lisämateriaalia, mikä sitten auttaa teitä, että jos innostutte tekemään jotakin vastaavanlaista. Tämä ensimmäinen kuva kertoo siitä, että mitä on ollut tämmöinen opettaminen ja oppimisympäristö joskus aikoinaan. Eli ei ihan menty sinne juurille, mutta jo aika kaukaiseen menneisyyteen. Eli tuossa 1800-luvulla ajateltiin, että oppiminen tapahtuu ihan mainiosti tällaisessa isossa salissa. Tämäkin kuva on koulusta, jossa on yli 300 oppilasta, englantilainen koulu. Ja jos tänä päivänä opettajat miettis opettamista tällaisessa tilassa, niin luulen, että monella nousisi kyllä kädet pystyyn, että en lähde tuohon. Se on vaatinut varmasti sekä opettajalta että oppilaalta aika paljon, että tuossa oppimisympäristössä on syntynyt hyviä oppimisen kokemuksia. Suomalainen alkutaival opetusmaailmassa ja koulujen tiloissa on saattanut näyttää joltain tämmöiseltä. Tästäkin ollaan tultu pitkä matka siihen, että tänä päivänä Suomea pidetään koulutuksen ykkösmaana ja suomalaisia kouluja maailman parhaina kouluina. Koulusuunnittelussa ja oppimisympäristöajattelussa on lähdetty silloin aikoinaan pohtimaan sitä nimenomaan sen pedagogiikan kautta. Eli ketkä siellä siinä paikassa on läsnä, siellä on opettaja, oppilas, pari tai ryhmä, joiden pitäisi sitten antaa toinen toisillensa eväitä siihen oppimiseen. Ja siinä vaiheessa, kun näitä oppimisen ajatuksia lähdettiin kehittelemään, niin syntyi useita tämmöisiä erilaisia pedagogisia suuntauksia. Mä valitsin tähän nyt yhdeksi kuvaksi ja yhdeksi suuntaukseksi Marian Montessorin tuomat ajatukset siitä, että mietitään vähän sitä ihmisten erilaisuutta ja yksilöllisyyttä ja tiedostetaan se ja sen vaikutus oppimiseen. Samoin oppimisympäristössä pohditaan sitä mittakaavaa, eli onko tämmöinen tila esimerkiksi, missä tällä hetkellä ollaan, niin hyvä paikka siihen oppimiseen, ja jos, niin minkälaiselle ryhmälle ja minkälaisessa tilanteessa. Ja sitten mietittiin myös siinä yhteydessä, että minkälaiset välineet on soveltuvia lapsille, minkälaiset kalusteet. Tästä ei ollut enää pitkä matka sitten semmoiseen ajatukseen, että oppimisympäristön täytyy olla demokraattinen paikka. Ihminen käyttää aisteja siinä oppimisessa. Tämä täytyy tuoda jotenkin siihen oppimisympäristöön mukaan. Ja ajatuksena, että koulu on yhteiskunta pienoiskoossa. Siellä on kaikenlaisia ihmisiä samanaikaisesti. Pitää tulla toimeen keskenään ja siitä yhteisestä ryhmätyöstä pitäisi syntyä semmoisia hyviä kokemuksia ja se, että opitaan toinen toisiltaan.
Ja siinä oli myös semmoinen ajatus, että haluttiin kehittää tämmöistä oppilaan kyseenalaistamiskulttuuria. Ja mä oon huomannut, että nimenomaan tähän oppimisympäristöön liittyy lapsilla paljonkin semmoisia ajatuksia, että onko tämä nyt ihan se paras tapa sitten oppia. Tässä yhteydessä arkkitehtuurissa mietitään kovasti myös materiaaleja, värejä, tekstuureja ja esimerkiksi tuoksuja. Monta kertaa, kun ollaan pienten ja vähän isompienkin lasten kanssa mietitty kouluympäristöjä, ollaan tehty niistä hajukarttoja. On ihan selvästi paikkoja, joita nimenomaan tunnistetaan hajujen mukaan. Tämä Jutein keskuksen ruokasalitila ei ole ehkä enää sitten sillä tavalla tyypillinen, että tässä ruoanhajut samalla tavalla ehkä leijailisi kuin ennen vanhaa ruokasaleissa, mutta mä luulen, että jos me täällä tänään kierretään tätä koulua, niin huomataan myös, että tietyillä paikoilla on tietynlaisia tuoksuja. Ja sitten viimeisenä kohtana tuossa on, että kasvatusfilosofisten ajatusten yhdistäminen arkkitehtooniseen muotokieleen. Eli arkkitehdit siinä koulusuunnittelussa on halunneet ajatella sitä, että sen rakennuksen itsessään pitäisi tukea sitä opettamista ja oppimista. Ja jotta näin tapahtuisi, niin sen paikan pitäisi olla viihtyisä. Ne tilat, mitä sieltä koulusta löytyy, olla elämyksellisiä. Ja että siihen omaan oppimiskokemukseen ja siihen oppimisympäristössä olemiseen niin liittyisi semmoinen positiivinen yhteisöllisyys. Ja tänä päivänä hirvittävän tärkeää on myös tämä, että liikunnallisuutta, toiminnallisuutta ja sitten tätä luontaista uteliaisuutta tuetaan, koska meillä kaikilla on kokemuksia siitä, miten lapset on ehkä liikaakin paikallansa. Ja nyt tänä päivänä niin se on semmoinen asia, mihin myös koulussa kiinnitetään huomiota, että saadaan ne lapset liikkumaan ja tutkimaan ja oppimaan sitä kautta, oman kehon kautta. Ja sen lisäksi tärkeää kouluympäristössä on osallistuminen ja monikäyttöisyys. Koulu ei ole enää pelkästään koulua varten, vaan siellä tapahtuu paljon ilta-aikaan erilaisia asioita. Ja koulun täytyy olla joustava ja muuntuva, jotta sitä voidaan käyttää ympäri vuorokauden. Täällä on muutama vielä esimerkki siitä, että miten koulu on nähty eri aikakausina ja minkälaisia ajatuksia siitä on ollut. Tässä on Hans Scharounin suunnitelma tämmöisestä sen aikaisesta uutuudesta 50-luvulta, että oli tämmöinen soluajatus, joka ei ole vieläkään ihan kuopattu. Kotimaista tuotantoa edustaa Heikki ja Kaija Sireeni, Helsingin suomalainen yhteiskoulu, joka oli aikanaan todella edistyksellinen ja uudenaikainen, uusia tuulia tuova koulurakennus. Sitten on arkkitehtitoimisto Sari Niemisen Sakarinmäen koulu Sipoosta, jossa tämmöiset isot aulatilat oli sitten se merkille pantava asia, ihan niin kuin tänään täällä tässä rakennuksessa, missä ollaan. Ja sitten vähän tuodaan, melkeinpä voisi sanoa, että tuommoisesta toimistorakentamisesta lainauksia, suuria lasijulkisivuja, tuodaan valoa rakennukseen ja sitten haetaan semmoista, ehkä voitaisiin käyttää sanaa wow-arkkitehtuuria myös koulurakentamiseen. Tähän on koulun listan siitä, että minkälaisia asioita arkkitehti pohtii silloin, kun hän lähtee sitä oppimisympäristöä suunnittelemaan. Ja listasta ei taatusti löydy läheskään kaikki asiat, mutta että monta asiaa pitää samanaikaisesti mahduttaa siihen rakennukseen ja siihen oppimisympäristöön. Joten tehtävä ei ole ihan helppo, vaan aika haastava sanoisin. Ja se, että jokaisen ihmisellä on vielä henkilökohtainen kokemus siitä, että onko jotkut tietyt värit sopivia tiettyihin tiloihin ja mikä on toiminnallisuus. No, jotta nuo kaikki ajatukset saataisiin ja kouluista saataisiin semmoisia hyviä oppimisympäristöjä, niin esittelen tämmöisen Future School-hankkeen, jonka on tehnyt muutamia vuosia sitten arkkitehti Sini Koivisto
Silloin hän oli nimeltään Meskanen, sen takia siellä lukee ylhäällä Sini Meskanen. Ja hän teki tämän Otaniemeen kun diplomityönä ennen valmistumistaan. Eli hän teki tämmöisen tutkimustyön, joka oli osa tämmöistä vähän isompaa tutkimusta. Ja siinä oli aiheena nimenomaan tulevaisuuden koulun suunnittelu. Ja tässä tutkimuksessa haettiin lasten ideoita siitä, että miten he haluaisivat kehittää sitä, että miten kouluja pitäisi suunnitella ja minkälainen sitten olisi se paras mahdollinen paikka oppia. Ja tässä on itse diplomityö jakautunut kolmeen vaiheeseen, että siinä on tutkittu kirjallisuutta, sitten on tämä osallistuvan suunnittelun projektivaihe lasten ja nuorten arkkitehtuurikoulussa, ja sitten viimeisenä vaiheena, että on tämmöinen pohdinta siitä, että mitä saatiin aikaiseksi ja minkälaisia asioita sieltä lasten suunnitelmista nousi esiin. Ja tämän projektin aikana todettiin, että nykytrendejä maailmalla tai tämmöisiä nousevia teemoja olisi, että käytettäisiin enemmän menevässä määrin tämmöisiä ulko-opiskelutiloja ja opittaisiin ympäristön kautta. Eli se fyysisyys tuotaisi siihen enemmän tähän oppimisympäristöön läsnä olevaksi päivittäin. Ja tärkeää oli tämä koulujen joustavuus ja muunneltavuus ja se koulun paikka koko yhteisön keskuksena, eli semmoisena niin kuin kokoavana tilana isommalle yhteisölle. Se, että ihmisiä osallistetaan, koko koulun henkilökuntaa ja oppilaita siihen suunnitteluun, ja että siinä suunnittelussa huomioidaan kestävä kehitys ja koulurakennuksen toiminta oppimisen edistäjänä. Ja tänä päivänä tärkeimpänä ehkä, tai tosi isossa roolissa ainakin, niin on teknologia oppimisen edistäjänä. No sitten kun lapset lähtivät suunnittelemaan arkissa sitä, että miten ja milloin ja kaikkia näitä kysymyksiä, mitä tuossa hetki sitten katsottiin, niin siellä nousi esiin sitten siinä suunnittelupiirtämisvaiheessa ja pienoismallien rakentelussa tiettyjä asioita. Ja niitä tutkittiin esimerkiksi oman tilan kautta, että mikä on oma henkilökohtainen oppimistila, tai sitten oppimistilojen ryhmät, erilaiset solut, erilaiset kohtaamisen paikat kouluissa, oppimisympäristöissä ja yhteiset tilat. Sitten mietittiin myös, minkälaisia uusia oppiaineita ja niiden vaatimia tiloja tarvitaan mahdollisesti tulevaisuudessa. Pohdittiin koulujen ulkotilaa ja sitten ihan mentiin siihen arkkitehtisuunnitteluun, eli pohdittiin, että minkälaiset niiden rakennusten plaanit ja näkymät ja leikkaukset olisi, pienoismallit, miten se soveltuu siihen ympäristöön. Eli tehtiin lasten kanssa ihan sitä samaa työtä, mitä arkkitehdit tekee silloin, kun he suunnittelee oppimisympäristöä. Ja tästä kaikesta suunnitteluprosessista seurasi tämmöisiä päätelmiä, että sieltä löytyi selvästi näitä tämmöisiä tyypillisiä koulutypologioita, eli pääteemoja. Ja yksi niistä oli tämmöinen piazzamalli, yksi maakattonamalli, stoa-malli, sisäpihojen sarja ja sydän, sillat ja solut. Ja näitä eri malleja sitten tutkittiin vähän niin kuin, että mitä kaikkea siihen malliin aina kuuluisi. Ja siellä oli sitten tämmöisiä luonnon yhteyden esimerkiksi korostamista tässä stoa-mallissa. Tai sitten piazzamallissa oli tämmöinen avaruuden tuntu, niin kuin esimerkiksi tässä tilassa ja siihen liittyvä luonnonvalo. Maakattona typologiassa ajateltiin sitä, että se olisi tämmöinen kokonais vähän taideteos se rakennus ja myös tämä kattomaisema olisi käytettävissä oppimisympäristötilana. Sisäpihojen sarja, jossa oli vähän niin kuin korostettu tätä vanhaa soluajattelua, että jakaannutaan enemmän ryhmiin ja näille eri ryhmille on sitten omia saarekkeita. Ja sitten vielä tämmöinen sydän, sillat ja solut -malli, jossa sitten oli korostettu sitä, että niissä soluissa olisi tämmöinen siirtymävaihe aina.
että on yhteinen kokoava tila ja sitten nämä pienemmät solut tulee tämän sydäntilan ympärille ja sitten siinä on tämmöinen selvä siirtymävaihe näiden tilojen välillä. Ja sitten tässä on muutama näitä lasten piirustuksia siitä, että millä he hahmotteli tätä ajatusta ja mitä sieltä nousi heidän mielessään esille. Ja me ollaan kaikissa näissä osallistuvan suunnittelun projekteissa huomattu semmoinen asia, että silloin jos varsinkin päästään suunnittelemaan uutta koulua, tässä oltiin tämän projektin tiimoilta, niin lähdettiin suunnittelemaan ihan uutta koulurakennusta. Ja niitä ideoita kerätessä niin huomattiin, että tarvitaan semmoinen tulkkiarkkitehti, mitä arkin arkkitehtiopettajat on ollut kautta aikaan kaikissa osallistuvan suunnittelun projekteissa. Eli on lapset, on se tulkkiarkkitehti ja sitten on tämä suunnitteleva arkkitehti niin, että ne lasten ideat siirtyy luontevasti sinne suunnittelijan pöydälle ja sitten taas lapsilla ei ole semmoista kynnystä osata esittää asiat ihan just siinä muodossa kuin miten arkkitehdit niitä kuvia lukee. Ja senpä takia se kaikki keskustelu, mikä siinä projektin yhteydessä käydään, niin on tosi tärkeää, koska silloin se tulkkiarkkitehti kuuntelee tarkalla korvalla niitä oppilaita ja kerää niitä ideoita ja ajatuksia, semmoisia kokoavia yhteisiä synteesejä siitä, että mikä niiden lasten mielessä liikkuu, kun he miettii sitä oppimisympäristöä. Ja sitten kaikki ajatukset ei välttämättä aina piirustuksista ja pienoismallista aukea, niin sitten tarvitaan sitä haastattelua, että mikä näillä kuplilla olikaan tässä tarkoitus, että onko ne jotakin mielikuvituksellista vai kenties ihan oikeita ikkunoita ja mikä oli suunnittelijan käsitys siitä, että miten tämmöinen toteutettaisiin. Ja niitä sitten voi yhdessä pohtia, että miten tämmöinen saataisiin ihan oikeasti yhden suhde yhteen maailmaan. No sitten toisena esimerkkinä tämmöinen Tiukula-projekti, joka ei ole ollut koulusuunnittelua, mutta otan sen tähän esiin, koska siinä on ihan oikeasti toteutettu tämmöinen osallistuva suunnittelu. Ja siinä on suunniteltu tämmöistä Pelastakaa lapset ry:n pääkonttoria Helsinkiin, jossa suunnitteleva arkkitehti otti jo suunnitteluvaiheessa lapset mukaan siihen. Ja he yhdessä miettivät, että mikä olisi semmoista oikeaa konkreettista, jota lapset pystyisivät tähän rakennukseen tuomaan ja mitä ne haluaisivat tehdä. Ja he kävivät semmoista keskustelua, katsoivat näitä pohjapiirustuksia ja löysivät sieltä semmoisen hyvän paikan. Eli oli vähän samanlainen tilanne kuin tämä tai tila, missä ollaan, niin kuin missä me ollaan nyt, eli tämmöinen keskus sisääntuloaula. Ja siihen lapset halusivat sitten tehdä oman suunnitelman. Ja se suunnitelma on tuossa lasten alla. Eli he pääsivät suunnittelemaan keskusaulaan tämmöisen jättikokoisen mosaikkilattian, joka piirrettiin ja suunniteltiin arkin oppitunneilla. Sen jälkeen opettaja-arkkitehti auttoi vähän tämän työn pikselöinnissä, että saatiin sopivat kuvat lähetettyä Italiaan, jossa ne ladottiin sitten tämmöiseen mosaikkiverkkoon ja tuotiin sitten tänne työmaalle ja asennettiin sinne lattiaan. Ja tässä projektissa oli monta tahoa, jota kuultiin ja yksi hauskoimmista tarinoista oli se, että tämän lattian rakentaja sanoi, että hän koki tämän niin merkitykselliseksi, että kun talo valmistui, hän pyysi oman perheensä ja sukulaiset sinne katsomaan ja hän kertoi sen koko tarinan siitä, että kuinka tämä työ oli tehty yhdessä lasten kanssa. Ja tämä on semmoinen projekti, että mä mietin, aika harvoin pääsee aloittamaan sitä koulusuunnittelua ja oppimisympäristön suunnittelua ihan alusta alkaen, niin että pääsisi siihen alkuvaiheen arkkitehtuurisuunnitteluun mukaan. Niinpä monet projektit olisikin mielekästä tehdä jälkeenpäin, eli olla yhteydessä siihen arkkitehtiin ja kysyä, että miten lapset pääsisivät muokkaamaan sitä kouluympäristöä oman näköiseksi, sellaiseksi paikaksi, jossa he viihtyvät ja haluaa tehdä töitä, niin että se olisi jotain, mitä voisi lisätä sitten myöhemmin. Ja esimerkiksi tällainen tapaus mun mielestä toimisi oikein hienosti sille myöhemminkin siihen rakennukseen lisäyksenä. Ja toisi varmasti sellaista yhteenkuuluvaisuuden tunnetta koko projektilla.
tässä tiukulla talossa lapset pääsivät sen lattiamosaiikin lisäksi tekemään kaikki kylpyhuonekaakeloinnit, eli suunnittelemaan sitä, että minkälaiset mosaiikit sinne tuli. Ja täällä näkyy näitä ylpeitä arkkitehtisuunnittelijoita monen ikäisinä. No sitten sanoin, että vinkkaan teille myös vähän semmoisesta lisäavusta. Eli meillä tuolla Arkissa on tehty tämmöinen tilat, talot ja kaupungit -paketti, jossa käsitellään muotoja, tiloja, asumista ja kaupunkeja. Ja mulla on tässä tämmöinen ihan fyysinenkin paketti, mutta oikeastaan sitä varten, että mä voin vaikka sitten tänään iltapäivällä, jos tuossa jää joku pikkuhetki aikaa, niin demota tätä ihan näin fyysisenä. Mutta tämä koko paketti löytyy netistä. Eli täällä on tämmöinen arkkitehtuurikasvatuksen opetuspaketti, joka on suoraan linkitetty siihen teidän OPSiin. Eli kun tänä päivänä pitäisi tutkivan oppimisen menetelmällä integroida eri aineita, niin tämä paketti kertoo siitä, että miten se tehdään. Ja mun mielestä nuo tehtävät, mitä tuosta paketista löytyy, niin on just oivallisia siihen, että jos lähtee tähän arkkitehtuurin maailmaan ja haluaa sitä osallistavaa suunnittelua myös pohjustaa, niin silloin lähdetään tutkimaan niitä tiloja lasten kanssa. Tuolta paketista löytyy sekä luentokuvat että nämä miten sen tehtävän runko menee. Siellä on tavoitteet, menetelmät ja tehtävän kulku ihan tarkasti kerrottuna. Ja jos tehtävään liittyy vielä jotakin semmoista muuta, niin siellä on tämmöisiä apuarkkeja. Ja sitten vähän vinkkiä siitä, että jos lisäapuja täytyy jostain hakea, niin mitkä on ne väylät. Sen lisäksi tässä on toinen paketti, joka näyttää tältä. Ja tämä nimi on arkkitehtuurin työkalupakki. Ja täältä pakista löytyy sitten samalla tavalla tehtäviä siihen, että miten erityisesti aistien avulla tutkitaan arkkitehtuuria. Ja se on mun mielestä semmoinen tärkeä asia, että me kaikki ollaan hirmu kehollisia ja ne oppimisen kokemukset tulee meidän oman kehon kautta. Niin miten sitä tilaa ja arkkitehtuuria voi tutkia eri aistien avulla. Ja siihen löytyy vinkkejä tuolta paketista. Ja nämä kaikki materiaalit löytyy Arkin nettisivulta. Siellä on ylävalikkopalikassa lukee kouluille ja sieltä löytyy opetusmateriaalit. Eli www.arkki.net, niin sieltä löytyy ja toivotaan, että käytätte. Se on täysin ilmaiseksi kaikille opettajille suunnattu tämä paketti. Tilat, talot, kaupunkiin täytyy kirjautua, mutta sen jälkeen niin kaikki on vapaasti siellä käytettävissä. Jos tarvitsette arkkitehtuurin työkalupakettia jollain muulla kielellä, niin sitten suosittelen menemään www.place.org-sivustolle, jossa paketti on käännetty kansainvälisenä yhteistyönä jo toista kymmentä eri kieltä on siellä. Suomi, ruotsi, englanti ihan varmasti, mutta sitten löytyy mitähän kaikkea eksoottista. Islanti ainakin on, joka on sen kääntänyt ja siellä on monta muutakin. Eli jos teilläkin on esimerkiksi tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä ja kaipaatte siihen apuja ja tehtäviä, niin tuolta löytyy myös siihen sitten hyviä vinkkejä. Ja sitten kolmantena on arkkitehtuurimuseo. Siellä ollaan yhdessä arkkitehtuurimuseon museopedagogien kanssa tehty tämmöinen oma paketti Maailman paras koulu, johon liittyviä tehtäviä erityisesti suosittelen, että jos lähdette osallistavaa suunnittelua omassa koulussanne toteuttamaan. Ja esitys oli tässä, mutta mä näytän vielä tuolta vähän lisää ja kasaan tämän kiinni. Niin. Eli tässä olisi se, mikä sieltä arkkitehtuurimuseon sivustolta löytyy. Ja tästä paketista tähän on koottu erilaisia tehtäviä, jotka kerrotaan täällä sivustolla. Teidän kannattaa mennä siihen arkkitehtuurimuseon yläsivuun ja laittaa hakukenttään vaan, että maailman paras koulu, niin tämä löytyy kaikista nopeiten sillä tavalla. Ja täällä on esimerkiksi valokuvaustehtäviä,
etsitään yksityiskohtia koulusta, tutkitaan materiaaleja, värejä, tilaa ja mittakaavaa, paikan henkeä ja sitten kannustetaan esimerkiksi sanallistamaan sitä, että minkälaisia löydöksiä on tehty. Eli voi vaikka kirjoittaa runon, räpin tai riimin siitä omasta kokemuksesta. Ja kun näitä koko yhteen, niin saakin jo omasta koulusta aika mainion portfolion, joka kertoo siitä yhteisestä oppimisympäristöstä ja ehkä kannustaa myös kehittämään sitä. Eli siinä kohtaa sitten suosittelen tarttumaan siihen puhelimeen ja kysymään koulun suunnitelleelta arkkitehdilta, että minkälaista yhteistyötä voitaisiin tehdä, että miten tätä oppimisympäristöä saataisiin vielä enemmän meidän näköiseksi. Ja sitten, jos tosissaan lähdette siihen projektiin mukaan, niin mielellään meiltäkin annetaan arkista konsulttiapua. Me ollaan kehitelty ihan tämmöisiä täsmätehtäviä esimerkiksi koulukalusteille tai vaikka taideprojektille koulussa, mikä on ehkä sitten näistä osallistavan suunnittelun projekteista niin yksi helpoimpia toteuttaa. Eli kaikkea ei tarvitse ihan rakentaa sitten kiinni siihen kouluun, vaan voi olla tämmöisiä siirreltäviä taideteoksia. Ja tässä on esimerkiksi tehty, että mitkä on tehtävän tavoitteet, mitä menetelmiä käytetään, mitkä on ne opetusmetodit, ja kuvataan se projekti vaihe vaiheelta, ja sitten kerrotaan vielä, että mitä materiaalia siihen käytetään. Eli tämmöistä tietotaitoa löytyisi sieltä meidän koulusta, jos olette aikeessa lähteä toteuttamaan sitä ja tarvitsette sitten vinkkejä ja neuvoja siihen, että kuinka se parhaiten sitten siellä omassa koulussa toteutuisi. Sitten ihan viimeisenä mä voisin näyttää, täällä on fyysisesti tämmöinen Place-kirja, mitä voi katsoa. Tämä on tämmöinen kansainvälinen arkkitehtuurikasvattajien yhteisö, jossa on koottu erilaisia projekteja. Ja tältä kautta saa myös paljon lisää tietoa aiheesta. Tämä löytyy myös fyysisenä kappaleena täällä selailukappaleena, mutta kaikki tämä materiaali tästä Future School-projektista löytyy myös netistä. Ja sitten kolmantena on tämmöinen Creating the Future, missä kerrotaan myös siitä, että mitä tämmöinen suomalainen arkkitehtuurikasvatus on ja osallistava suunnittelu ja mitä kaikkea muuta siihen liittyy, että kun lasten kanssa tutkitaan arkkitehtuuria. Eli toivon, että jossain välissä käytte vähän näitä vilkaisemassa, että mitä täältä löytyy ja sitten mielelläni niin niiden pöydällä olevien esitteiden lisäksi, niin multa saa yhteystietoja, eli voin antaa tuommoisen käyntikortin, niin jos tulee semmoista jälkeenpäin henkilökohtaistakin kysyttävää. Hyvä, mutta tässä oli mun ajatukset tälle päivälle, ja kiitän kaikkia, kun olette tullut kuuntelemaan näitä juttuja. Kiitos. Kiitos paljon. Haluaako joku kysyä nyt heti jotain Niinalta, että tuliko sellaisia aika paljon vinkkejä ja taustatusta, sai varmaan hyvän käsityksen, että mitä arkissa tehdään ja mitä apua sieltä voisi saada. Yksi, mitä ehkä en tuossa tuonut tarpeeksi esille tähän kouluun ja oppimisympäristöön, niin semmoinen, mikä näissä uusissa opseissakin on moneen otteeseen sanottu, että se oppiminen pitäisi olla iloista. Ja se on ehkä semmoinen, mitä pitäisi siihen tulla niin kuin monella tasolla mukaan, ja me yritetään sitä esimerkiksi tämmöisellä, että jos haluatte tekin kokeilla, niin voi vaihtaa vinkkeliä. Eli miettiä sitä, että kun vähän näkee maailman eri tavalla, niin miten se vaikuttaa siihen, että mikä on se kokemus siitä ympäristöstä ja miten sen niin kuin tulkitsee. Niin täältä työkalupakista löytyy myös tämmöisiä apuvälineitä siihen tutkimiseen. Kiitos. Saakohan nuo laittaa kiertämään, nuo kaikki matskut? Niin voitte samalla. Niitä voi vähän tutkiskella. Tuo oppimisen ilo on kyllä silleen keskeinen asia, että itse ainakin tunnistaa, kun käy erilaisissa tiloissa, niin se tila vaikuttaa tosi paljon siihen, millainen tunne siellä tulee. Se voi olla, että sulla on lähtökohtaisesti sellainen olo, että täällä on jotenkin ahasta ja tunkkasta tai ikävää, tai sitten sulla on lähtökohtaisesti se olo, että täällä on niin kuin mukavaa, kivaa, täällä on valoa tai täällä on värejä tai täällä on jotain materiaaleja, jotka
jotka herättää sussa mielenkiintoa. Niin kyllä sillä ympäristöllä on yllättävän paljon vaikutusta siihen, että miltä siellä tuntuu olla ja opiskella.